Dubai ehdottomasti. Dubai. Joo. Miksi? Moi. Mikä sinun nimi? Mä oon Veera. Veera. Kuinka paljon maksaa sinun vaatesi? Nyt en osaa kyllä sanoa. Sinä voi. Tää oli joku semmonen 100. Nää oli parikymppiä, tää oli parikymppiä ja tää oli parikymppiä. Joo. Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Se riippuu. Mä sanon kyllä rakkaus. Rakkaus. Joo. Okay. Kun sinä sait matkalippu, mihin maan sinä haluat matkalla? Dubai ehdottomasti. Dubai. Joo. Miksi? Koska Dubai on semmonen hieno paikka. Joo. Okay. Kumpi on parempi, kissa tai koira? Koira. Joo. Kun sinä heräsit yhden päivänä, sinä olet mies. Mitä sinä haluat tehdä? Mennä pelaa jalkapalloa. Vain jalkapallo? Joo. En oikeastaan muuta. En mä oikein tiedä, kun mä oon ollut aina nainen, niin en mä voi tietää. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää viikonloppuna. Samoin sulle. Kiitos. Moi. Hevosen. Joo. Moi. Moi. Mikä sinun nimi? Netto. Nette. Paljon 1 miljoona euroa. Mitä sinä haluat tehdä ensimmäinen? Ostan hevosen. Joo. Okay. Paljon maksavat sinun vaatesi? Tää takki on mun siskon. Tää laukku on Tisest, ehkä 5 euroa. Kengät mun serkult, 15 euroa. Tääkin on kirpparilta, tääkin on kirpparilta. Kaikki kirpparilta, koska kierrättäkää. Noni! Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Rakkaus tietenkin. Kun sinä sait matkalippu, mihin maan sinä haluat matkustaa? Vaikka Malediiveille. Joo. Miksi? Siellä on kaunista, siellä on lämmintä. Okei, kiitos paljon. Kiitos. Sinä olet nainen. Mitä sinä haluat tehdä? Oi. Moro. Mitä sinun nimi? Jesse. Sinä? Leonora. Joo. Kuinka paljon sinun vaatteet maksaa? Niin tämä. Joo. Kengät ehkä 120, housut 20, takki 30, teepaita 10 euroa. Vaatteet mitäkin. En tiedä, sain isoisältä, ehkä 200, en tiedä. Kello isoisältä, en tiedä. Ja sitten rannekorut, en tiedä, sain lahjana. Joo, eikä se mulla muuta. Kaikki on samoin 300 euroa? Ehkä joo. Shoes 40, pants 20, my takki 46, my shirt 10, bracelets 10, necklace 130, and the bag 30, 40. Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Vaikea kysymys. Riippuu. Sanotaan vaikka, että rakkaus. Raha. Okei. Kumpi on parempi, kissa tai koira? Koira. Kissa. Joo. Mikä on lempiruoka? Ehkä pihvi. Pihvi. Pasta. Joo. Kun sinä heräsit yhden päivänä, sinä olet nainen. Mitä sinä haluat tehdä? Esimerkiksi. Testasin eri juttuja, mitä ei voi tehdä miehenä. I would maybe want to be with a girl if I wake up to be a man. Yeah, I would maybe want to be with a girl. I don't know. Yeah. Kun sinä saat matkalippu, mihin maan sinä haluat matkalla? Ehkä voisi olla joku Uusi-Seelanti. Uusi-Seelanti. Varmaan Kiina. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Olkaa viikonloppuna. Mikä sinun nimi? Mä oon Urho. Paljon maksaa sinun vaatteesi? Ai paljon mun vaatteet maksaa?
Mulla ei mitään hajua. Nää kengät oli joku parisataa. Sit tiiäks tää paita joku 50. Sitten bokserit oli joku femman ehkä. Sitten sitä takki ilmaiseksi. Sukat oli kans joku 5 euroa. Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Tuo on hyvä kysymys. Sillä kyllä mä sanoisin, rakkaus on parempi. Joo. Mikä lempiruoka? Mitä? Mikä lempiruoka? Lempiruoka? Kyllä mä tosta sushista tykkään. Joo. Okei. Kun sinä sait matkalippu, mihin maan sinä haluat matkustaa? Kyllä mä varmaan tonne Kroatiaan menen. Joo. Okei. Kiitos vaan. Ei mitään. Sinun nimi? Ismo. Isma. Paljon maksaa vaan sinun vaatteesi? Mistä mä aloitan? Kaikki. Kaikki. Joo. Paita. 160. Joo. Hyvä paita. Gantti. Joo. 200. Teepaita. Ei varaa. Housut. 8 euroa kirppis. En tiedä, sain nää kaverilta lahjaksi. Ei vittu! Nyt on vittu 16 euron sukat. Okei. Kumpi on parempi, rakkaus tai raha? Rakkaus. Rakkaus. Kun sinä sait matkalippu, mihin maan sinä haluat matkustaa? Eli sulla on mulle matkalippu. Joo. Latviaa, siellä on kuulemma Euroopan pisimmät hiekkarannat. En tiedä kyllä yhtään mikä keli siellä on. Et varmaan vituttaa, mutta menis vähän näkee ne ja ei tuu jäbälle liian kalliin. Parempi, koira tai kissa? Koira. Koira. Joo. Kiitos paljon. Mikä on viikonloppu?